niin, rauhaa ja rakkautta teille kaikille. Tuli tuossa, kun kuuntelin tätä kokousta ja upeata laulua ja ylistystä, niin tarina, kun eräs päiväkoti lähetti lapset hautausmaalle. Oletteko kuulleet tarinaa? Ja siellä he sitten kulki hautausmaalla ja illalla sitten erään pikkutytön äiti kysyi, minkälaista siellä hautausmaalla oli. Niin tyttö vastasi, että siellä ne vaan kaikki nukku nurmen alla hiljaa. Ainoastaan kaksi oli noussut haravoimaan. Ihan hienoa, että te olette noussut haravoimaan. Että nuku siellä puolon unta ja muuta unta, vaan täällä on ihan sellainen herätyksen henki. Täällä odotetaan.